No niin, morjens. Nyt ollaan täällä Pedersöressä ja lähetty tälle Saukon reitille. Paljon tästä on kuullut, mutta vielä en ole käynyt. Niin tarkoitus olisi johonkin laavulle mennä yötä. Että tossa on parikin mahdollista paikkaa, mihin päädy. Ja puita olisi ihan kiva olla siellä, että kelepaa iltaa istuskella. Tämähän on tämmönen 50 kilsaa pitkä, mikä menee täällä Pedersöressä ja pitäisi olla komeita maisemia. Mutta eipä siinä, lähdetään kahtoon, mitä tästäkin tulee. Joo, eli sen voisi mainita, että lähdin tuosta Seksjön kohdilta. Semmonen hieno nimi tässä järvellä. Suomeksi nyt Sääksjärvi vai? Mikäs se oli? Joo, eli semmonen laavu. Kyllähän sinne nyt nukkuisi. Mutta vähän tuntuu, ettei täällä kyllä puita. Eipä kyllä näy. Jatketaan tonne Gätsölle. Sinne oli se 2,7 kilsaa. Ja toivotaan, että siellä nyt on puita sitten, kun se on se oikeastaan kauimmainen, mihin ajattelin kävellä. Joo, ihan kivaa maastoa kävellä, että mukavaa tämmöstä metsää tässä pienen joen rannalla. Ja ihan hyvin merkittykin tuntuu olevan ja hyvää polku menee. Joo, nythän tosiaan on marraskuu, ihan viimeisiä päiviä eletään ja tämmönen pari asteen pakkanen tässä näin. Ja jotain 8 astetta luvattu pakkasta yöksi. Aika rapsakkaa keliä. Nyt tuli kiva pikku suopätkä. Onpa kyllä mahdottoman kaunis paikka. Tossa se laavu jo näkyy. Mukava semmonen aavemainen tunnelma, kun täällä ympäri kuuluu tommonen ääni, jos se kuuluu kameralle. Kun lammet ja järvet jäätyy, niin tommonen kumina kuuluu. Onpa kyllä yksi hienoimpia laavun paikkoja, mitä näillä leveyksillä on tullut vastaan. Ai että. Tämä oli huippuhomma. No niin, ja siinä olisi meidän ensi yön majapaikkakin sitten. Pikkusen täällä on tuluvaa ollut, mutta ai että, kyllä aivan huippupaikka. Joo, tästäkin pitää kiittää Instagramin voimaa, kun siellä kyseli hyviä tulipaikkoja, mihin tulla yöksi. Niin sieltä tätä yksi nainen mulle suositteli. Kuuluuko nää kameralle nää äänet? Aivan huippua, se niin oikein tunsi tähän, tuntee tähän näin, kun tuo lampi jäätyy ja tuo jännä kumiseva ääni tulee, niin oikein niin tulee semmoinen pieni paineaaltokin.
Joo, se aurinko laskee ihan näillä näppäimillä. Niin. Joo, tää onkin erikoista. Se on majoute jo valmiiksi pystyssä, niin ei muuta kuin istuskelee iltaa ja tämmöstä. En oo ikään niinku tämmöisessä laavussa nukkunut, että silleen uusi kokemus, että onhan sitä tullut tarpeella talavella nukuttua. Joo, äkikseltään katsoin, että nyt on kyllä monta säkkiä hyvää puuta, mutta sehän onkin tämmöstä lautaa. No, parempi sekin kuin mitään. Joo, eli mullahan on pientä kaupallista yhteistyötä tässä tuo suomalaisen untuvafirman kanssa, semmoinen kuin Joutsen. Moni saattaa tunteekin, oikein vanha suomalainen yritys. Ja tässä olisi mun uusi lempi talvitakki, tämmönen suhteellisen pieneen tilaan menevä tauko nimeltään. Eli tämähän pakkautuu näin omaan taskuunsa ja sieltä paljastuu tämmönen muhkee untuva takki. Ja sehän on suunniteltu tämmöiseksi reilun kokoiseksi, että saa vetää näin niinku nimikin sanoo tauko, niin suunniteltu taukotakiksi. Eli tälleen kaikkien vaatteiden päälle saa vetää, kun on taukoa, niin hyvin lämmittää. Sen verran vielä tästä Joutsenesta, että siellähän pyritään kovasti vastuullisuuteen ja ympäristöystävällisyyteen ja tuotteet kehitetään oikein kestäviksi ja niillä on jopa Joutsenella tuommoinen korjauspalvelu, että takki menee rikki, niin sinne lähettää, niin korjataan ja paikataan. Ja siellä haittos myymälään vielä tuommoisen vanha untuva tuotteen, niin sieltä saa miinus 25% niin alennusta, jos sieltä ostaa jonkun normaalihintaisen tuotteen. Niin. Mutta joo, ei kai siinä. Tässä voisi pikkusen kuvailla auringonlaskua ja sitten alkaa syömään ja tulistelemaan. No joo, täällä on näitä mun perinteisiä retkisörsseleitä, että pikamakaronia, herneproteiinia. Laitetaan sinne sekaan tommonen tomaattivuohenjuusto lämmin kuppi. Niin. Ja sitten nyt sattuu voita olemaan mukana, niin sitäkin paksut köntit, niin tulee kyllä hyvät sapuskat. Kylläpä maistuu. Se on justiin tuo, kun pistää vielä voita tuohon lisäksi, niin on kyllä entistä parempaa. No niin, ja reissu oluena sitten tämmönen Golden Carolukse jouluolut. Tää on vanha tuttu tullut ennenkin maistettua. Takuu varmaa belgialaista. Pienet sille. Rupes pikkusen lunta tiputtelee. Thank you.
Sitten yksi hyvä vinkki on kuuma vesipullo tonne makuupussin sisälle. Vähän ennen kuin menee nukkumaan, niin pistää sinne lämmittää makuupussia, niin sitten on nekin lämmin makuupussi. No niin, makkarat ja kaakaot vielä naamaan ja sitten koisimaan. Kelloja siirretään vielä taaksepäin ensi yönä, niin saa nukkua tunnin pitempään. Kelepaa. Ehkä sitä jaksaa herätä auringon nousuaikaan sitten, niin jos olisi jotain kivaa kuvaattavaa täällä. Oh, mukavan lämmin täällä. No joo, ei kai siinä hyviä öitä. Ehkä me nyt valot kumminkin sammutetaan. Huomenta. Yö meni oikein mukavasti, ei ollut kyllä yhtään kylmä, mutta ei tällä pihallakaan niin aivan mahdottomasti ole pakkasta ollut. Että pikkusen lunta tullut tuossa yön aikana. Nyt tässä puurot ja kahvit pistelin valmiiksi. Syödään aamupalaa ja ruvetaan vähän valmistautua pois lähtöä. Hirven pyynti varmaan menossa, kun koira tuolla haukkuu jonkun matkan päässä. Joo, laitoin sitten toisen takin tuohon varoitusväriksi, että ei vahingossakaan tuu luotia päälle.
Mäpäs lähden tästä autolle päin. Tää nyt oli tämmönen reissu ja ensi kerralla jotain muuta sitten. Että ei muuta kuin palataan astialle ja morjens. No niin, oli mukava tässä vielä loppumatkasta näin pyrstötiaisia ja niistäkin varmaan ehkä yhden OK-kuvaan sain, muutama sitten huonompi, mutta on kyllä yksi oma lempi pikkulinnuista. No niin, hienoja. Joo. Vein. Unohtui kamera kuvaamaan. Olin niin fiiliksissä tuolla makuupussissa. Semmosta.